Vielä ei ole taimen napannut. Täällä Ahvenanmaalla on muuten kilometritolkulla erittäin potentiaalista taimenen kalastusrantaa. Niitä me esitellään sulle kohta. Nyt on uistimen vaihdon aika ja sitten homma jatkuu. No niin, se kävi kätevästi. 2 tuntia sitten olen lähtenyt kotoa ja nyt jo Maarianhaminassa. On lokakuun loppu ja nyt tutustutaan meritaimenen kalastukseen Ahvenanmaalla. Myöhemmin joukkoon liittyy laivalla tänne saapuva taimenen kalastuspariskunta Jarno ja Kati. Nyt kaupan kautta kämpille ja sitten kalaa meritaimenta. Se on aina hyvän kalapaikan merkki, kun tie menee huonommaksi. Tiedossani oli matalarantainen taimensärkkä, joka sijaitsi pienen matkan päässä majapaikastani. Tiesin, että tuuli oli puhaltanut sopivasti tälle paikalle edellispäivinä. Kuohuvat mainingit ajavat taimenen saaliskalat pois piiloistaan, ja silloin on tunnetusti hyvä hetki pyytää Ahvenanmaan tavoitelluinta kalaa, meritaimenta. Niin mukava kuin tämä hyrräkela onkin heittää, niin täytyy tunnustaa, että kovassa tuulessa, kun heitetään kevennettyjä lusikoita, niin tämä ei ole missään tapauksessa optimaalisin vaihtoehto. Tuo on tuo siima sen verran herkkä, että se on tuossa kyllä sykkyrällä aika helposti. Sitä paitsi nämä kivet on ihan sairaan liukkaita ja vedin tuossa semmoiset tyylikkäät pannut. Onneksi ei ollut kamera päällä silloin, niin lähti toi vaparenkaan kärjestä toi keraaminen osakin tuosta pois. Eli nythän se tarkoittaa sitä, että on terävä ja pari heittoa, niin siima on poikki. Senpä takia menetin yhden uistimen ja aion suorittaa haspeli vehkeisiin vaihdon. Kävin autosta hakemassa uuden virvelin, minkä jälkeen onnistuin löytämään todellisen hotspotin pienen luodon vierestä. No, siinä oli ensimmäinen kalakontakti. Muutaman sekunnin kiinni ja sit pääsi irti. Täällä siis on kaloja. Tässä tulee just semmonen olo, kun on iso meri ja pieni mies, niin heittelee tänne ympäriinsä, niin tässä jos jossain pitää uskoa siihen, että... No niin, kato! Otti just tosta ihan lopusta. Oi mitä? Oi oi oi! Hyvän kokoinen merit. Pääsi. Mä en ole nyt ollenkaan varma, pitäisikö itkeä vai nauraa. Useamman tunnin etsinyt meritaimenta ja sitten kun mä löysin meritaimen parven, niin kahdella peräkkäisellä heitolla kala kiinni ja molemmilla karkasi. Ihan hirveet kyydit. Elämys oli hieno. Mä löysin ne tästä valtamerestä, ne kalat. Sitten mä oon niinku tyytyväinen, mut sit oishan se ollut ihan kiva, jos ne ois tullut ylös asti. Tossa muuten päivimmällä hävitin tollasen isomman uistimen tonne kiven poukamaan, niin vaihdoin tommosen pienemmän. Se monesti voi olla salaisuus siinä, että jos ei tietyn kokoinen uistin pure, niin kannattaa vaihtaa sekä väriä että kokoa. Nyt tää Saksan lippu, pieni 6 cm Saksan lippu toimi. Tuntia myöhemmin, täsmälleen samassa paikassa, uistintani näykkäistiin jälleen. Noin. Siitä. Mä meritaimenen kalastaja oon. Onpas komea kala.
komea kala. Nyt kun kalareissulla ollaan, niin tässä on reippaasti yli 50 senttinen meritaimen. Ja täältä täällä ei rasvaivää Ahvenanmaan istareista leikata. Ja tää näyttää ihan tämmöseltä istukaskalalta muuten. Voidaan tästä hyvällä omalla tunnolla ottaa yksi ruokakala. Kannatti antaa paikan pikkusen rauhoittua. Oli pakko palata takaisin ja se kannatti. Nyt on ensimmäinen meritaimen ylhäällä. Ja otti tämmöiseen vähän isompaa uistimeen. Kahluusauva ei olisi ollenkaan pahitteellinen varuste täällä. Kahluupaikat on matalia, mutta on aika ikävän muotoista liukasta kiveä. Eikä toi kahluukengen huopapohja nyt ihan joka paikassa hirveän hyvin pidä. Sitten noiden kivien päällä on rakkolevää, ettei oikein pysty näkemään polaroidin aurinkolaseillakaan, että minkä muotoista kiveä siellä pohjalla on. Sitten täällä on aika miehekkäitä aaltoja, että onneksi on melkein 100 kiloa elopainoa, niin ei lähde ton aallon matkaan niin herkästi, jos sieltä tulee. Noin. Sellainen kaunotar löytyi merestä. No niin, sitten päästetään pieni kaunotar jatkamaan matkaansa. Sinne meni. Oli kyllä todella kaunis kala. Aivan viimeisen päälle. Paljon yksilö. Hämärä hiipi meren ylle ja odottelin sinnikkäästi löytämälläni ottipaikalla parven ilmestymistä maininkien pyörteisiin. Sillä kertaa taimenet eivät kuitenkaan ilmestyneet enää tonteille, joten lähdin mökille saalista valmistamaan. Tässä on nyt sitten yöllä paikan päälle saapuville Jarnolle ja Katille vähän maistiaisia tämän päivän saaliista. Ihan hyvä semmoinen kultainen sääntö on, että jos kalaa saa ottaa ja sitä hyvin saa, niin se mitä paikan päällä syödään, niin sen voi ottaa, että ei täältä lähetä kalaa kotiin viemään. Tuossa on maksa, se paistetaan roippeista kalakeiton liemi ja fileistä sevitsiä ja sitten loput keittoon. Erittäin hyvää tulee. Noin, ja nyt jääkaappiin tekeytymään. Haloo. No niin, kello on 6:30. Mennään herättämään Jarno ja Kati. Koska kalareissuillahan on tärkeää se, että herätään aikasi. Ne on yöllä tullut tänne perille laivalla ja on ne nyt tässä muutaman tunnin varmaan saanut nukkua. Ja se on ihan riittävästi. Huomenta. Huomenta päivää. Täällä ollaan jo hereillä. Me 5:00 noustiin. No niin. Morjesta. Morjesta. Höyrytimme aamusumpit ja kävimme läpi edellisen päivän kokemuksia. Pariskunta ei ollut Ahvenanmaalla meritaimen kalassa ensi kertaa. He kertoivat käyneensä saarella jopa talvella, sillä monet avomeren reunalla olevat rannat eivät mene jäähän. Jaha, se on uusi aamu, joka näyttää taas hieman erilaiselta. Katsotaanpas kartasta tänään uudet kalapaikat. Aamu valkeni kauniiseen auringon nousuun. Säätiedotus oli kuitenkin luvannut tuulista ja epävakaista keliä, eli olosuhteet olisivat varsin hyvät. Pääsimme aloittamaan kalastuksen satumaisen kauniissa syysmaisemissa. Liekö syynä liian hieno ilma vai mikä, mutta emme aamulla nähneet taimenen evän vilaustakaan,
joten siirryimme minulle edellispäivästä tutuksi tulleelle Stenrevenin särkälle. Nyt mennään sitten aivan huippupaikoille. Nämä on erittäin salaisia paikkoja, ei saa kertoa kellekään. Tämä on agenttien touhua. Mä kerron kuljettajalle, että pitää silmät kiinni. Kyllä, kuljettajalle silmät sidottuna. Tämä kaukalo on siitä hyvä, ei ole sukat niin kovilla. Ei jää hiekkaa neopreenin pohjaan kiinni. Se kuljettaa kengän jalkaa, niin se kuluttaa herkästi sukan rikki. Tämä on hyvä tapa. Halpa tapa säästää kahluhousuja sekä pukua. Niin. Nyt vaihdetaan pidempi vapaa, että saa heitot pidemmälle. 150 euron vapaa. Se on niinku semmonen järkevä hintainen, että... Ah niin, että sitten kun mä tyrintän tonne kiville, niin mä pääsen halvemmalle. Niin, se on niinku... Maksaa 1000 euroa. Ei. Suurin odotuksin lähdimme edellispäivän luottopaikoille, mutta täpläkylkiä siellä ei enää ollut. Sen sijaan taimenten saaliskaloja näkyi rantakivien lomassa. Eli tässä on syy, minkä mä tykkään henkilökohtaisesti käyttää pitkän mallista viehettä. Ja jos tätä on vesissä, niin tää on meritaimenen suurta herkkua. Iso tuulenkala. Tää on erikoinen kala sitten tähän pelästyessä rantavetessä, tähän menee hiekasissa. Voi painua. Joo. Ja vaihtelee väriä. Tää on nyt tämmönen vihertävän hopea. Joo, liilaa. Mutta jossain olosuhteessa tällä näyttää lähes suko pinkiltäkin. No pikkainen pinkki värikin, kun katsoo sitä, kun se peilaa. Joo, se väläyttää pinkkiä. Tää on erikoinen sitten, tää on todella hieno. Joo. Erikoinen kala, että se vaihtaa tosi voimaa. Tää on ihan just kuollut kerran ne notkeen. Joo, pistä suuhun. Joo, savut. Mikä se on nyt suunnitelma? Jos käydään heittämässä toi pääty vielä tuolta no, kerran. Mietin, että olisikohan se sitten, jos siitä menis vähän sinne Lahdenpoukomaa eteenpäin, niin olisi kirkastuskoa se vesi uudestaan siellä. Tää voi olla, että toi mylläkkä painaa kalan tonne. Niin. Toi on hyvä liin kovaa tuossa rannassa. Niin. Sinne pitäisi päästä niin hyvin heittää sinne niin kuin sen ennen kuin se ensimmäinen maininki nousee, ja et sä pääse sinne niin kuin tarpeeksi ulos tonne. Tuonnekin järkeä, kun mä yritin mennä, niin ei sinne. Joo. No se näytti vähän hazardilta. Se oli aika hurjaa touhua. Mennään katsoa toi. Eikkonen kappeli kolkutti korvista. Jarno ei halunnut uskoa, ettei kalaa olisi särkällä. Hän arveli taimenten olevan tyynessä Lahdenpoukamassa ja eipä aikaakaan, kun haavissa polski potra meritaimen. Oi kun on nätti. Pinkki kulta. Joo. Tämä on ihan komea. No niin, otapa siitä nyt sitten pönöt ja lausunnot. Niin. Joo, otetaan siitä sanoin. Niin. Evä leikattu. Kaunis histari. Ei tarvitse paljon houkutella, että hän lähtee tuosta varmaan. On komea kala. Kato. Tuossa iski kala kiinni. Ensimmäisen kerran näin, kun vesi kuohahti uistimen takana ja tuusin täräyksen uistimeen. Ja sitten saman tien vaistomainen tipautus ja näin, kun kala otti uistimen suuhun. Ja siinä parin epäonnistuneen haaviimisen jälkeen niin semmoinen noin 65-senttinen taimen. En sitä mitattu, mutta nätti kala oli, että nopeasti vapautettiin, kun se meni vähän semmoisen räheltämisen siinä. Ja tosiaan iski yllättävältä paikkaa, että yllättävän sisältä, että oltiin tulossa niin kuin tuolta tyrskyiltä selkeä sisälle päin ja vesi meni harmaammaksi ja yllättävän sameiseksi ja muuttui savipohjaksi, missä on ruoho, eli ei ihan tyypillinen taimenpohja. Ja sitten sit vaan kumminkin löytyi kala ja tuollaisen pinkki, valko, kultaväriin iski. 3-4-3, kuuleeko Jarno? Onko ollut mitään? Ei ollut mitään, että vesi tosi sameeta tää kohdassa, että tulee sen verran, tai tulee kova meininki, mikä heiluttaa, ettei oikein päästä huomaksi heittämään. Tuossa on vähän sama, että alkoi pieni epätoivo vaivata, että mä tulin tähän tauolle. Tuuli yltyi yhä rajummaksi.
Rannan ainoa tyyni paikka oli kalastettu, joten päätin pistää trangian tulille ja keittää pienet tomaattikeitot. Meri velloi näyttävinä tyrskyinä ja tuulen laantumisesta ei ollut merkkejä. Teimme päätöksen lähteä Hammarrudesta tunnin ajomatkan päähän Eckerön särkille. Taimenpariskunta tekee homman aina vaikeamman kautta. Tuosta lähempää pääsi ihan, ei edes munat kastunut. Niin nää kahlaa tuolta kainaloa myöten. Meidän oli palattava Eckeröstä takaisin majapaikalle hyvissä ajoin, sillä olin alkuillasta lähdössä lentokoneella kotiin. Ennen mökille menoa meille jäi kuitenkin hieman aikaa käydä piipahtamassa aamuisella paikalla, jossa mainingit olivat nyt nousseet korkeaksi. Siellä oli kalaperhana kiinni ja vähän aikaa oli kiinni ja sitten kun se irtos, niin jäi uistin pohjaa, nykäsin kerran, kun mä ajattelin, että ottiko se uudestaan kiinni. Ja samaan aikaan kuului naps ja meni vapa poikki ja meni siima poikki. Onneksi ei ollut oma vapa, vaan Jarnon vapa. Ah, niin, että sitten kun mä tyrin tän tuonne kiville, niin mä pääsen halvemmalle. Niin, se on niin. Maksaa 1000 euroa. Ei. Vaihdoin uuden vavan pykälään ja kapusin takaisin otti kivelle. Tuossa oli nyt semmoinen paikka, missä havaittiin, että on kaloja, pari tärppiä. Kerran meni jo vapapoikkikin yhden kalan kanssa ja yhden uistimen hävitin. Ja näähän on parvikaloja, että huomattiin, että siinä vielä on. Ja nyt sitten tärppäs tämmönen tosi nätti. Tosi nätti kala. Se oli vallan hieno kaksipäiväinen. Kyllä harmittaa vähän kotiin lähteä, mutta pitää lähteä pois, jotta voi tulla uudestaan. Hienoa meritaimenen kalastusta Ahvenanmaalla. Oli ilo olla mukana. Heippa! Moi! Mä olen Kati. Ja näytän teille nyt kolmivaiheisen tekniikan, miten taimenrantaa kannattaa lähestyä. Me ollaan valittu kalapaikaksi tällainen pitkänomainen särkkä. Ja kun on kova tuuli, niin ollaan tämän särkän tällä